Kun te pojat menitte noin kiltisti sänkyyn, niin äiti kertoo teille palkinnoksi semmosen ihanan sadun. Mut hei mutsi, nythän on ilta. Tietysti on ilta, miten niin? No onpa aika omituinen aika sadun kerrontaa hei. Miten niin omituinen? Illallahan ne sadut kerrotaan. Aha, jätkät. Mä tiedän. Mutsilla fatsilla taitaa olla semmonen työjako. Mikä ihmeen työjako? No semmonen työjako, että sä kerrot meille aina satuja illalla ja isi kertoo sitten taas sulle satuja aamulla. Siis mitä te nyt oikein taas sinä höpötätte? Eikä me mitään höpötetä! Kyllä me kuultiin, kun fatsi tuli aamulla 6:00 kotiin, niin sä sanoit sille, että nyt alkaa tulla taas niin hauskaa satuetta. Niin, ja me halutaan kuulla niitä samoja satuja, mitä fatsi kertoo sulle. Niin, fatsi kertoo sulle uuden sadun aina joka aamu. Ja ilmeisesti ne on aika jännittäviä satuja, koska sä rupeet aina kirkuun ennen kuin fatsi pääsee sadussaan puoleen väliin, siis tällä lailla. Niin, mut me halutaan kans kuulla niitä jänniä satuja, että me saadaan oikein kirkuun pelosta. Niin. Sun sadut me osataan kaikki jo ihan ulkoa, hei. Niin osataankin. Kuuntele vaikka. Olipa kerran pieni punahilkka. Punahilkan isoäiti asui suuren metsän keskellä pienessä mökissä. Punahilkka lähti viemään isoäitille vähän sapuskaa. Sillä välin iso paha susi lounasti isoäidin ja jäi kyttämään punahilkkaa jälkiruoksi. Ja sitten toinen satu. Olipa kerran kolme pientä porsasta. Eka sanoi nöf-nöf, toka sanoi röf-röf ja kolmas sanoi köf-köf. No, sitten iso paha susi tuli ja puhki.